Pakko kyllä etsiä kauppias seuraavaksi. Näin tarvii täydentävää parasta ja päästä ero entisistä. Ääniä kuuluu. Onko täällä jotakin tutkimisen arvoista? Hei, täältä löytyy elämänmerkkejä. Nämä ei ole kauppiata, mutta nämä on joitakin. Lads, for the love of all that is holy, I've never clapped eyes on your poor sister. Drop the act, hag. You was the last to see Mäirina. Just let her go. Please. You there? Please, I don't know what's come over these boys. I just want to go home. Stop this. We won't ask again. Say felt insight, okay? Just because she's an old woman in a swamp, she's a hag. Play with the fairy tales, lads. Sweetie, be careful! She's with the hag. Aha. Don't bloody stand there gaping. Get her! Miksi kaikki haluaa aina tapella ensimmäiseksi? Miksi tässä on mitään rauha omasta ratkaisua? Minä olisin ollut valmis jättämään teidät henkiin, mutta it is what it is. Oh my stars! Mä en vieläkään tiedä, oliko tää hyvä, että minä pelastin sinut, mutta... What happened? It sounded like a heated argument. Those poor boys were looking for their little sister Mäirina, the girl who's staying with me. This is all my fault. But I made a promise. Mäirina begged me not to breathe a word if they came looking for her. And my word is my bond. Mistä tässä on kyse? Poor thing will be distraught. We can't let her know it'd break her poor heart. I'd best get going, but please stop by my house. I'd like to thank you proper. Oh. I think there's a little something more to Ethel than meets the eye. Well, definitely, koska joku taikurihan se on. A chill runs up your spine. You feel like you're being watched. Ui, investigation, look for anything out of the ordinary. Myytää, tähän vaatii ihan hirveän vaikeet nää pistän. Joo, meni hyvin ja silleen. Can I roll again? Ei tästä tule mitään. The place has a quiet sense of calm. You can't see anything strange. En ala, mä haluan tietää mikä siellä on. Pakostikin ihan silloin, että outoa. Nyt rupes kyllä kieltämättä kiinnostaa. Mennään katsomaan mikä sen mummon diili on. Se on niin salaperäinen. Vaikuttaa just semmoiselta, että laittaa meidät uuniin ja pistää poskessa. Well. Cursed to put my hands on everything. Fresh, sweet-smelling water gurgles gently below. Drink from the well. Onkohan se ansa? Juuan silti. Miksi Gale approvaa näin random asiaa? The warm rush of power flows through you. Se on sille stay hydrated, bitches. Faster. Better. Okei. Ei se ollut myrkky. Hyvä. Refreshed. Oho, kappas. Ihme ja kumma. Minä ajattelin, että se on myrkky tai jotakin. I don't want a crumb left on that plate, girl. Auntie Ethel, please. One more bite and this pie is gonna come back up to say hello. Don't make me get the wooden spoon. You're eating for two, so get to it. Mitä täällä tapahtuu? If it isn't my hero. You took ages. Come in, come in. Feel free to relax yourself and have a cuppa. Gods grant me patience. Eat up, Mäirina. I won't say it again. Siitä suloisesta mummosta. That's Mäirina. I have some bad news for her. Keep that hole under your nose shut, or things will get messy. Oh, I think they already are. Mäirina deserves the truth. What is it? What's going on? Mummosi ei ole ihan niin kiltti kuin tähän antaa olettaa. Deception on the Ethel killed your brothers. Well, technically, but... Päästä paska. Mä en käytä inspirationia tähän, minä otan edellisen sen. I'm so deceptive myself. Critical success. Ai et enää tykkään näistä. You want to play it like that? Fine. Yes, girl. I killed your brothers. That can't be true. Tykkäät sä myöntää sen? Auntie Ethel. They were being rude, and I detest rudeness. You monster! The deal is off. Enough, away with you. What the? Blessed silence at last. Some time in the cage should do her good. What the? And you'll regret sticking your nose in my business.
I bet I do, mutta... What are you? Noniin. Semmonen mummeli. You blink and the wilderness changes. The swamp, stinking and insidious, assaults your senses. Kappas. Se olikin kaikki pelkkää hämäystä. I like it. So creepy. What the hell? Sillä oli joku apuri. Redkä. Sillä on useampikin apuri. Kiva. Oho! 112 hit pointsia, mihin me ollaan taas ryhdytty ihan oikeesti. Nauseated. Minkä takia minä on... onko se sen takia, kun minä join sitä vettä? Mä olin eka niinku refreshed, mut sit se... mitä minä join oikeesti, jos se oli joku illusion? Varmaan jotain paskavettä, just on niitten likaa. Okei, en tykkääkään tästä illusionista enää niin paljon. Keil vielä approuvas sitä. Mitä helkkaria? Mikä sun diili on, jätkä? Mitäs mä nyt tälle noidalle tehtäisiin? Eihän mulla toimi puoletkaan, olisiko meidän taas pitänyt longrestata? Kyllä me täällä näillä pärjättää ehkä vielä jotenkin. Kyllä se tulla Magic Missalilla lähtee. Siis mitä helkkaria? Nämä on kaikilla lähtenyt nämä kaikki abilityt ihan niinku... Mä nyt jotenkin en tykkää tästä, että melkein joka taistelun jälkeen saisi longrestata. Ei kannata kääntää mulle selkää. Okei. Mitä se käytännössä teki? Minne se meni? Se katos. Luovutti ruoja. Et hele ite uskalla tapella meitä vastaan, niin lähettää apurit tekemään likaa. Sen toi just. Aika säälittävää. Onks nää pahoja? On näillekin kyllä 45 HP:tä. Ei, niitä tuli lisää. Mitä helkkaria? Just. Oho! Hups. Vieläkö tulee lisää? Niin totta kai. Mä haluaisin vaan päästä tappaa se Etheli ihan oikeesti. Wow, 1 piste saattiin pois. Miksi nää kaikki tekevät 1 pisteen damagea ihan oikeesti nyt? Oho. Aika hyvä asento jäätä. Vaikka tämä nyt onkin vähän epäedullista meidän kannalta, mutta jos tässä on minunkin hupiin niin riittävä. Oho! Ei! No. Pysty sinä tekemään mitään? Joko älyys kuolla viimeinenkin? Älyyshän se, noin. Nyt! Menekä se Ethel karkas? No on vielä kana kynittävänä sen kanssa. Minä käyn ihan päällä katsomassa, minkälainen toi kaivo on nyt, kun se illuusio on särkynyt. Fetid smell assaults your nostrils. Dead flesh lies below. Ja minä join sitä. Drink from the well. Joen taia. Minnestä katos se... Mikähän se nimi oli? Meirina. On the Ethel, the green hag disappeared through her fireplace. If we follow her, perhaps we'll find Meirina. Auntie Ethel waved her hand and Meirina vanished. What happened to her? Varmaan muutti sen rupisammakoksi. Päästäänkö mekin tänne fireplaceen jotenkin? Älä nyt mene siihen... Nää luulet, että se syttyy palaamaan, kun nää vähän tyhmästi teen, mutta... Täällä on joku salakäytävä. Aha. No nyt sinä rupesit nälkäiseksi sitten. On sinullakin hetki, Gail, ihan oikeesti. No, onneksi meillä on evästä repussamme. My condition likes being ignored as little as I do. I must consume another artifact. And soon. Mutta eihän siitä vissiin viimeksi kalu apua. Give Gail a magic artifact. Maistusko sulle tommonen kaunis vaatekerta? Thank you. Ootko nyt valmiina taisteluun mummoa vastaan? Good gods. It hardly has any effect. Oh, Mistra, have mercy on us all. Etkö sinä... Listen, I need to speak to you, to all of you. It would be unconscionable of me to remain silent. Tunnustus! Go on, you're among friends. I might just be about to remedy that. No! You have to know who I was. Kerro! You have to know who I really am. Kerro! What I am is a walking shadow of the promise I once held. I'm what one might call a wizard prodigy. Who from an early age could not only control the weave, but compose it. Much like a musician or a poet. Such was my skill that it earned me the attention of the mother of magic herself. The Lady of Mysteries. The goddess Mistra. Kaiken takana on nainen. Herself to me and she became my teacher. In time she became my muse.
and later even my lover. Mikä on tää kysymys? Are you telling me you made love to a goddess? Oh yes. We enjoyed each other's company. Kerro toki yksityiskohtaisesti. Mind and soul. But even so, I desired more. You see, no matter how powerful a wizard we mortals can become, we never scratch more than the surface. Surprise, surprise, sinäkin olet power hungry. Mistra keeps us in check. There are boundaries she doesn't let us cross. Yet, every time I was with her, I stood on the precipice, gazing into the wonders that lay beyond. I sought to cross her boundaries. Totta kai. Totta kai. How exactly did she try to cross those boundaries? I tried to convince her. I pouted. I pleaded. Swore my ambition was only to serve her better. She only smiled and told me to be contented. You should have listened to her. Inconceivable as it seems to me now, I shared a bed with a goddess, and yet I wasn't satisfied. Miehet. So I sought to prove myself worthy to her instead. We come now to the crux of my folly. Shall I share the story behind it, or would you rather head straight to its sordid finale? Kerro nyt kaikki, kun aloititkin. I'm intrigued, tell me all. Very well. Here goes. Once upon a very long time ago, a mighty lord lived in a tower. A flying tower, to be precise. I'll save his history for another time, but the gist of it is that he sought to usurp the goddess of magic so that he could become a god himself. He almost managed, but not quite. His entire empire, Netheril, came crashing down around him as he turned to stone. The magic that was unleashed that day was phenomenal. Roiling like the prime chaos that outdates creation. Even the weave itself could not withstand the onslaught. It fractured, then shattered, and all magic was lost to the mortal realms, until the day Mistra returned. She restored the weave, reuniting all its scattered shards. Or so I thought. Until, in the course of my studies, I learned of a book. A Netherese tome in which a piece of the fractured weave had been sealed beyond her reach. What if, I thought, what if, after all this time, I could return this lost part of herself to the goddess? Ja sinä ihan tosissaan mietit, että tämä on hyvä suunnitelma. Gale. Sekin idiootti. Sinä halusit kanssa niinku voimaa ja valtaa, mutta sinä et oppinut mitään tarinasta, jonka juuri kerroit siitä velhosta lentävässä tornissaan. Mitä meni niinku omasta mielestä? I guess you ruled out flowers and chocolates altogether then. You know me. My gestures can never be grand enough. I was certain that this deed of raw power, draped in romance, would convince Mistra to take me by the hand and welcome me into her hitherto forbidden domains. I was mistaken. No ylläri. I obtained the fabled book and took it into my study. As for what happened next... Here. Place your hand over my heart. Let me show you. Oi. Kylläpä sitä nyt yllättävän romanttiseksi ryhdyttiin. You feel the tadpole quiver as you realize Gale is letting you into the dark. You see through Gale's eyes, staring down the corridors of a dread memory. A book bound. Animaatio on yllättävän... Inside there are no pages, only a swirling mass of blackest weave that pounces. Its teeth, its claws, it's unstoppable as it digs through and becomes part of you. And God says it ever hungry. Well, he looks pretty hungry. Tuosta animaatiosta päätellen. What do you see? All this time I've been traveling with a monster. Nää kaikki on monstereita. Oikeesti lae'zel on näistä ainut, joka on vähänkään niinku normaali. Sillä on pelkkää niinku insecurity issues ja se esittää niinku kovempaa, mitä se oikeasti onkaan. Ja nää kaikki muut on tälleen, näillä on joku monsteri tai sitten joku diili paholaisen kanssa tai sitten on vähän tämmönen syöppe. How are you still alive? Hyvä kysymys muuten. Thankfully, the moment I absorbed the fragment wasn't enough to kill me outright. It was only the beginning. Ja nyt se fragment syö sinua elävältä vai? This Netherese blight, this orb,
for lack of a better word, is balled up inside my chest. And it needs to be fed. Let's carve it out. Absorb traces of the weave from potent enough sources, remains quiet. Were it ever to fully destabilize, however. Gale goes. You will die. Rather worse, actually. No. I will erupt. I don't know the exact magnitude of the eruption, but given my studies of Netherese magic, Anteeksi, sun tuo kuulosti vaan say niin. even a En fragment sano as mitä small as the ajattelin. one I carry, it'd level a city the size of Waterdeep. Is there nothing we can do? Ja minä piti olla sille epäystävällinen, koska tässä vaiheessa oikeasti niin kun kaikki minun komppaniosit on oikeasti enemmän tai vähemmän sekopäitä. Ja mitäpä tässä nyt on yksi power hungry maagi. Heillä sold us time. Oikeasti. Kärsiipähän tyhmyydestä nyt. Is there nothing we can do except feed you, I guess? We might chance upon a king's collection of magical artifacts around the corner. We might cross paths with a miracle round the bend. Then again, we might not. All of this. It must feel like a betrayal. Say the word, and we'll part ways. Tämä on normipäivä minulle tässä vaiheessa. Ollaan menossa tappamaan hei jotain hullua vanhaa mummoa, että trust me, this is small. We've come this far together and we'll continue on together. Joo, näin me tehdään. Meidän sekalainen joukko pysyy yhdessä ja pitää yhtä. That is a great relief. Etkä silti anna approvalia Great niinkö? relief Bitch. indeed. You truly are a soul that steals my own. From all my new rallied heart, I thank you. Give me approval I points. thank you all. Ei. I understand if you stand against me. I'm humbled if you stand with me. Either way, I will do my best not to let you down. I stand at a precipice, but if you do not give up hope, neither shall I. I'll fight. I'll resist as long as I can. Now, Kiitos tästä motivaatiopuheesta. even I am tired of the sound of my own voice. Let us venture forth. Ei kun eteenpäin. I can't have got. You are as thick as they come. Can't have gone far täällä odottaa meitä niinku metin päässä. Is my personal playhouse, and you don't have an invite. Get out! Or what? Oh, the cocky ones are my favorite to chew on. Keep going, Petal, and you'll find out. Katsotaan kuka viimeksi nauraa. Mikä tää on? Tämä on joku päätön tyyppi. What the fuck? What is this place? Holy hell. Olen tulossa, minä vaan tutkailen mitä helkkari täällä on. Standing mirror. Täällä se varmaan peilailee itseänsä. As you edge closer to the mirror, a pale face appears, contorted in fear. Fists slam against the mirror's surface again and again. Holy hell. Ärsyttää aina kun tulee tämmönen perception failed, niin ikinä tiedän, että mitä minä olen nyt missannut tässä. Olisinko minä voinut vapauttaa tämän peilin tyypin tältä vai? See the shadowed outline of a figure. Ei onnistu. Kuka siellä on? Who are you? Lorin, what's your deal? No, no! Don't look! Mustn't look, mustn't see! Lolthorn watched Dart here suffering with glee. I see it! I see what's to come. You realize there's magic at work. Some type of spell. An illusion. Me, dead, dead! Flesh rotten, bone shining! Yes, Flash, we're all gonna die eventually. Hey, look at me. No, no! Can't stop! Can't! Gods, don't hurt me! Oh, please, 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 please! Tässä mummossa on jotakin badaassia kyllä. Tää on niin häiriintynyt. I like it. Lolthorn, my people do not take orders from your kind. Drow! Never drow! Monster! Monster! For mind dripping! Flesh peeling! Mind flayer! Take a deep breath and roar! Mitä? Anteeksi, mut pakko, koska niinku pitää hittaa. Joo, tiedän, että on tosi inconsistent näiden valintojen kanssa, mutta niinku pakko pelotella sitä vähän. No! I'm sorry! Sorry, oli pakko. Silmä. This poor dear wished never to lay eyes on her family again. No siis, I guess she got what she wished for. Mitäs sinä olet toivonut? My dearest Ephraim, he
begged me to halt the deadly disease that ravaged him. Ainakin tämä Ethel on omalla tavallaan tehokas. Don't! You feel crushing waves of fear as the presence within the door recoils. It can't let people through, not again. What happened last time you opened? Images flash. A man cowering, a bag open at his feet. Gold coins spilling onto the floor. His cries for mercy are cut short as the hag slices into him, dismembering him painstakingly, limb by limb. She cackles, the man's remaining flesh twisted and contorted, becoming the twisted surface of the door before you. Melkoinen mummo, ihan onks mitä hittoa? You feel it cry. Minä en ole pelkuri niin kuin sinä. I'm not afraid of that hag. A scene appears in your mind. 2 paladins and a cleric marching through the door, shrouded in the glow of the divine. Weapons brandished, they charge into the hag's lair. Screams of terror pierce the air. You let them in? Naughty. That's a decade for each. You're mine for 30 more years, peddler. Ahem, minä olen päähenkilö, minä en voi epäonnistua. Does that comfort you? I mean it, let me through. The door stays silent. Ugh. Its form flickers, and you realize that the door is transparent. Kato, minä älysin kerrankin jotakin. If I kill the hag, he'll be free. You see the hag. She walks through the door, its form shimmering. The lightest touch of hope brushes your mind as the presence within retreats. No mutta me varmaan päästään tästä nyt läpi, eikö vaan? Kyllä me nyt yksi häkki saadaan tapettua. Ovella ei ole mitään hätää. I won't do it! Ai niin, nää on tosiaan tämmösiä pooneja. Ne ei oikeesti välttämättä halua siis hyökätä meidän kimppuun, mutta ne on pakotettu siihen. Hei, entäs me knockaataan tuo vaan tosta? Knockoutataan se oikeesti, koska jos ne on vaan häkiä jotain papetteja, niin eihän meidän tarvitse tappaa niitä välttämättä vai? Sikäli kun se onnistuu. Joo, taisi onnistua. Onko sinulla parempi onni knockouttaa se? Nämä haluaa tehdä tämän hyvin vaikeaksi. Ette kyllä tekään ole hirveän älykkäitä. Minä yritän rauhanomaisesti ratkaista tämän kaikin tavoin. Hetkonen, tänne ehkä pystyisi knockouttamaan. Onnistuisiko? Not enough movement. How so? Tapettaan nää vaan. Sorry, tämä olisi voinut loppua rauhanomaisesti, mutta te teette sitä hyvin vaikeaa minulle. No niin, on Ethel. Are you ready for us? You ain't ready for us. Holy shit, tää näyttää myrkylliseltä. Noxious fumes ei mennä sinne päin. Siellä olisi kyllä, ei hitto, sieltä menee polku. Onko vielä mitään spelliä, mikä avulla me päästään tuosta läpi? No niin, minun piti pikkusen netistä luntata, että miten tämän Noxious fumesin kanssa tehdään. Mutta siellä on ilmeisesti jotakin kasveja, jotka erittää nyt sitä kaasua. Olisiko ne noita? Ja sit siinä oli sillä tavalla, että jos hahmolla todennäköisesti on niin hyvä perception, että se näkee ne kukat, no. Se, joka kirjoitti noin, ei ole tavannut selfania, joten se siitä. Mut siinä ehdotettiin tosiaan, että tuhoaa ne kukat ranged attackilla, niin jos ne on nyt nää kukat, niin let's try it. Se siitä. Onko täällä kaikilla niin kuin noin huono toi perception? Failed. Will, you're our only hope. Ihan oikeesti. Entäs minä voin possata fireballilla tonne? Possata jonnekin sinne niinku in the general direction. Joo! Hei! Kyllä se näinkin toimii. Paitsi että ei toiminut. Minä kerkesin jo ilota. Salettinne on nämä kukat. Salettinne on nämä kukat. Pystyttekö te hyppäämään sitä yli yksinkertaisesti? Vitsit. Entäs tule tuohon? Noniin, sinä älysit sen. Noniin, hyvä Astarion. Help me. Tossa on se kukka. Noniin, ammu sitä. Yes. Mitä hittoa? Ei tapahtunut mitään. Possata sillä fireballilla, niin sitten hypättään kaikki siitä yli. Like this. Ops. Noniin. Oh shit, oh fuck. Ei mennyt hyvin. Googlessa sanottiin, että se pitäisi olla joku vent. I can't see any vents here. Ehkä zoomaamalla. Mie katon videon. Ihan suosiolla.
Ahaa, siellä pitäisi olla siis noita jotakin kiviä, mitä heittää tuohon päälle. Heitellään noita kiviä vähän tonne. No niin, Astarion, sinä olet ainut, kenellä on älliä päässä. Pystytkö sinä heittämään jotakin? Vittu kun sinä sitä, se on jossain tässä se, minä katsoin Googlesta, siinä pitäisi olla joku sellainen juttu, mistä tuota kaasua tulee. Onnistutaanko me, jos minä vaan heitän tänne jonnekin in the general direction? Heitä siihen. Kato, kyllä se toimi arvallakin. Ei feilannut. Joo, no niin hyvä. Kerrankin jollain älliä päässä. No niin, kaikki nyt sinne ja te ammutte ne trapit. Onneksi aina jollain toimii välillä se yksi aivosolo, jonka nämä kollektiivisesti jakavat keskenään. Noin, hyvä. Yksi ja sitten vähemmän. Google tiesi kertoa, että tännekin päin pääsee niin kuin tästä hyppäämällä. Oi, I'll have to take one for the team. Kato, no nyt se huomasi sen. Ups, minä tein nyt väärin. Minä en tehnyt Google-ohjetta mukaisesti. Eli se pitäisi olla jossain tuolla keskellä. Where exactly? Heitettä huntturassa, sillähän se toimii viimeksikin. Jossain tossa. Here goes nothing. Jaa. Mutta et sinä nyt ihan oikeasti voi noita helkkarin kukkasia tossa ampua. Perception failed. Ihan oikeasti. No niin, ottakas kaikki hetken aikaa siinä, niin minä yritän navigoida jotenkin. Oikeastaan melkein Astarionin kannattaisi tulla tänne navigoimaan, kun se on ainut kukaan huomaa nuo ansat. Tulepas sinä tänne. Tulepas sinä tänne ja kaikki muut odottaa paikallansa. Failed. Älä nyt petää minua. Come on. No, ehkä me onnistutaan kiertämään ne. Käyhän se näinkin. Right away. Älä kävele sitä fucking vittu, Gale! Nyt please, älä nollaa meitä kaikkia. No nytte! Eiku itse asiassa otapas minäkin siinä tuosta kauemmas ennen kuin tapahtuu kauheata. Charmed, I'm sure. Oh indeed. Noniin. That's that. Quite ready for you. Nyt Will. Kautta tämä kun pieniä lapsia komentas saakeli, pat sitten ne on vielä tyhmempiä. No niin, onko meillä enää ansoja täällä matkan varrella, kun minusta tuntuu, että se on tuolla se mikähän se nimi oli, en muista enää, mutta se nuori muidu, kuka meidän pitää pelastaa. Tuolla se on. Häggiä ei näe missään, mutta eiköhän se kohta kun yllätyshyökkäyksen tee. There, in the cage. How can we help you? Mitä on noissa puista roikku? Katsotaanpa vähän lähempää. Onko se lintuja? Vähän makaberimmat koristit. Joo, odota hetki. Minä katon ensin mitä täällä on. Sellainen on noidalla sisustusmaku. Ja nyt menemme pelastamaan... Mikä hänen nimensä sitten ikinä olikaan. You come to my home, interfere in my business, and now have the gall to face me in the heart of my lair. You petulant bollocks! I'll rip your spine out your asshole! I'll use your blood to spice my stew! No niin, lupaa I'll vaan. keep you alive until I've sucked the marrow from your bones. Tule tänne niin taistella. En jaksa kuunnella sen kälätystä. Häiriina, sehän sen nimi oli. Mitä ihmettä? Se näkyy täällä meidän kanssa alaina, mutta en tiedä pystyykö se hirveästi tekemään tuolta häkeistä käsin. No, whatever. Mutta siis oli sitä sanomista. Nyt vähän kieltämättä kaduttaa, että minä tapoin ne veljekset, jotka ahdisteli tuota mummelia. Mummelia, häggiä. Katsotaan mitä Antti Ethel tuumaa tällaisesta. There's more where that came from. Hetkonen, tulipa tässä mieleen. Eikö minä voi vaan Thunderwavittaa tuonne tyhjyyteen? Good riddance, Auntie Ethel. How exactly do I free you? Koska jos minä ammun tuosta häkistä pohjan, niin Häiriina menee samaa tietä mitä Ethelkin. En minä uskalla tuota bossottaa tuota, kun se Häiriina tippuu tuonne helkkarirotkoon. Do I have a choice? Pitäisikö vaan lähteä ja jättää se tuon? No siis voinhan minä kokeilla ampua sinut alas, mutta älä sitten valita kun tiput sieltä. Stop that. I'm trying to help you. Yksi kyssäri. Eikö tuo Häiriina vois hypätä tosta alas? Kellä se oli se tulipallo? Sinulla varmaan ainakin. I am trying to. Possatapa vielä sitä häkin lattia, niin eiköhän lähde. Attitude Gale -5. Tell me how do I free you? Can you talk to me esim? Puhu minulle.
Ja onko kohta minä jätän sen tuonne, kun valittaa vaan koko ajan. Siis etkö sinä voi yksinkertaisesti hypätä sieltä? Minä googlaan tämän sakli, ei ole näin vaivalloista. En minä häkkiä rikkikäs saa, eikä täällä ole mitään vipua. Älä nyt vaan sano, että sillä Ethelillä olisi ollut joku avain tai joku. Mutta kun siis siinä ei ole ovea, siinä ei ole mitään. Hän voi kirjaimellisesti hypätä sieltä ulos, mutta kun... Hiljaa, minä ammun sinua kohta. Mun viimeaikaiset Google-haut on oikeasti siis pelkkää Baldur's Gate. How to tehdä sitä ja tätä. Interact with the control orb to bring Marina down. Ai niin totta, tossa on tommonen. Minä ajattelin, että sekin on ansa, niin minä en koskenut siihen, mutta ilmeisesti tämä on nyt siis... Sori. Joskus en ole aina se vähän lykyi palloluolas. Joo, en tiedä. Hiljaa! Tai minä jätän sinut sinne. Hyvä, se häkki on ottanut vähän damagea. Katpa se olisi sekin ajalla hajonnut, mutta no jaa. Joo, onko se Marina? Se näyttää tulla aika high maintenance. No, onko mitään sanottavaa? Ei. Eihän se puhuu minulle. Mitä helkkaria? Onko tää joku puki vai mikä tää on? Tai Marina? Ei, se ei puhu mulle. Vissiin suuttu, kun yritettiin possaa tästä. Entä jos minä vähän tönäsen sitä? Ei onnistunut. Yritä uudestaan. Marina, reagoi nyt jotenkin! Ihan oikeesti. No niin, joko alkaa juttu luistaa. Noniin. Minä otin edellisen seivin, niin johan se alkoi puhua. Less crying, more gold, please. What? Sori, mutta minä en jaksa näitä muijan valitusta. Wait. Here. This socket is worth some coin. Better than nothing, I suppose. Just look after it, all right? Minä myyn sen. Gave it to me. I should take him home. His coffin is just upstairs. A decent burial is the least I can give him. Thank you. I don't think there's anyone else who would have saved me. Mitä? Se on 1 kultarahan arvoinen se suakutin killutin ihan oikeesti. Se siitä vaivan näysti. Olipa turha kesti. Vaikka täytyy kyllä sanoa, että tietyllä tapaa toi Ethel, niin mikä badass. Nyt ulos täältä vähän äkkiä. Minnekäs me nyt tultiin? Hui, mitäs tuossa on? Mushroom Circle. Vaan kun nää hallusinoida, jos minä sinne astun. Pakko kai se on. Ei täällä muutakaan tietä pois. Aha, ne oli teleporttavia taikasieniä. Hei, kuka tuolla on? Eikö se on se Marina? Se on se Marina uudestaan. Pitäisikö kyllä tsekkaa, se on taas kuullut. Gods! Didn't hear you coming. I know I should head home, but I can't bring myself to leave. The thought of putting him in a wheelbarrow and making the journey all over again. You could just leave him here. No! He deserves a proper burial. He deserves some rest. And he won't get that here. Are you alright? Not even a little bit. But I will be. Leave her to mourn. I'm sorry. I'm sorry I couldn't bring you back. Hetkonen, mikä täällä on? Search to lair for a way to help Marina. Ai jaa, vieläkö tää jatkuu tää tehtävä? Onks mun pakko ottaa sitä? En jaksas. No, mennään kattoo, josko sillä olisi jotain muuta antaa palkkioksi kuin tommonen 1 kultaraha-arvoinen killutin. Mitähän hän niinku haluaa käytännössä? Täällä on näitä taikajuomia, en tiedä haluuko se niitä. Miten ne mukaan auttaisi sitä hauttamasta se husbandia? Ota jättänyt sakeli kaikki juomat sitten, jos se jonkun niistä haluaa. Jos ei muuten niin kiusaksi sille noidalle. Tosin tuskin nyt sitä enää välittää, kun se on kuollut, mutta... Bitter divorce. Mikä tuo on? Aha! Hetkonen. We found a wand with Connor's name on it. Could this resurrect Marina's husband? Mitä? Näyttää, että me otettaisiin joku spellityyli, millä se voisi lennättää se arkun pois. En taikasa, vaikka herättää se henki. What? Katsotaan, millainen zombi sieltä nousee. I can't believe it didn't work. That all of this was for nothing. I found a wand. I think I can resurrect your husband. What? You can? You feel a surge of power from the wand. The air suddenly tastes acrid. It wants to be used. Tämähän minä haluan nähdä. Sen zombin nimittäin. Please. Tästä tulee valinta.
Minä haluan nähdä sen zombin. Point the wand towards the coffin. What? What's happening? Why is he still dead? Oletko nyt onnellinen, Merina? You feel something pull at you. The creature yearns for a master. Kuka tän juone on kirjoittanut? What? What have you done to him? Hold on, maybe it's not permanent. Ehkä hänellä on vain tommonen pieni ihosairaus, joka selviää rasvaamalla. The creature's bound to this wand. How useful. He's not a creature. He's my husband. Is he though? I wanted him back the way he was, not this. This is your husband. Do you want him or not? Connor? I don't even know if he's in there, but he might be. And if he is, I'll find him and bring him back. Ihan oikeasti, etkö sinä usko, että tää on tuhoon tuomittu yritys? Olisit vaan dumpannut sen tonne lampeen ja kaikki huolet olisi ollut siinä. Pocket the wand anyway. No mut siis suoraan sanottuna minä en tiedä mitä me teen tuolla zombilla. Mutta... Fucking! You bastard! Give him back! I thought you were going to hell! I thought... Vielä roikuttaa! Oikeesti me panna kohta tuosta ätääkistä, minä tapaan teet molemmat. Using Ethel's wand wasn't the best idea. Ihanko totta? Osaat sinä sanoa muuta kuin brains? We decided to keep Marina's husband for ourselves. Mitä hyötyä tästä on? Mitä hyötyä meillä on tämmöisestä fucking zombista? Olihan te saakeli Will, sinä vaan sen kun disapprovat ihan oikeasti sitten. Emme oikeasti meidän täällä muiden approvaleita saa näköjään puolelle niinku Gailin. Kukka muu ei tykkää minusta. Shadowheart ja lae'zel ei mulla tällä hetkellä partissa mukana, mutta niinku eipä niittenkään noi approvalit kovin paljon enemmän ole. Kukaan ei ymmärrä nerouttani. En tiedä, vai pitäisikö ottaa uusiksi ja antaa se sauva sille, koska niinku mitä helkkaria. Mitä minä teen tämmöisellä konnorilla? Smelly! Tykkäsin, että se on conditional smelly. Niin minä voin sammonoida ton. Joo! Kyllä sitä ehkä taistelussa voi käyttää. Harhautuksena, jos ei muuta. Joo, pidetään se. Meillä on uusi lemmikki, zombi, aviomies. Gale haluaa jutella minulle. Big surprise there. Maybe it'll bring us closer. Maybe it'll bring us closer. Vai sellaista sinä toivot? Niin ekstra kasteista haapellisena. Bardi. Mistra, the matron of magic herself. An ambitious desire indeed to hold her in your hands. Oh. My, you startled me. It's miles away. Huomaan. Fantasioit siellä toisista muijista, suokeli. Is everything all Just right? pondering what I lost. Mistra commands all magic. Salvation, if such a thing exists, is hers to bestow or withhold. And yet even now, more than I fear losing my own self and soul, I fear losing my command of her art. Magic is my life. I've been in touch with the weave for as long as I can remember. There's nothing like it. It's like music, poetry, physical beauty, all rolled into one and given expression through the senses. Is it the same for you? Yeah, it's different. Ei, laittaa toi Bardi-vaihtoehto. Magic is music, poetry and beauty. Though I suspect you and I perform it differently. Fair enough. Though in the end we're still playing the same composition. Perhaps I can show you what I mean by reaching into the weave together. What? By all means. Mimmoset treffit nämä on? Then follow my lead. Yikes, what are you doing? Now you. Performance. Laitetaan sille performance pystyy.
esitys kyllä. You feel something strange, like a kind word and a kind touch at the same time. It's warm and comfortable. Excellent. Now, repeat after me. Athran mistraril kantrak eo. Mitä sinä mannaat? Pakko laittaa toi performance, nyt laitetaan sille kunnon show pystyyn. Näytetään kerrankin, mihin bardit pystyy. Me ei olla niin hyviä taistelukentillä ehkä, mutta kyllä me saadaan pistää näytös pystyyn. Ah, yes. The scent of rosewater and a sense of well-being. A sliver of weave that tastes sweet on the tongue. Yritätkö sä vietellä minut? Very good. Now, I want you to picture in your mind the concept of harmony, as true as you can. Insight, recall a memory of early youth, a happy family moment. Siis se, mikä vika näissä monesti on näissä fantasiapeleissä minun mielestä, missä saat kustomoida omaa hahmoni, niin niissä hyvin vähän on viittauksia siihen henkilön aiempaan perheeseen. Jo siis en nyt tarkoita tällä sitä, että peliin tarvittaisi muuttua yksi perhedraamaksi ja kaikkea, mutta siis joku semmonen muutama vinkki siellä täällä, niin se ei tuntuisi niin irralliselta se hahmo. Sori, tästä tuli pieni räntti nyt tähän väliin, mutta niinku, tämä tuli mieleen tosta happy family momentista, koska sitä tapahtuu niin harvoin näissä. Joo, se siitä räntistä. Laitetaan toi harmony comes easily to you. You see, or is it sense, the unmistakable presence of Mystra, the Lady of Mysteries. There's something like the anticipation of a kiss, then the pleasure of being cloaked in peace. You are safe. You are nestled in the cup of Mystra's hand. You did it! You're channeling the weave. How does it feel? Tässä on jotakin romanttista, okei, mutta samaa huvittaa, koska niinku, miksi hitossa sen eksä on tässä mukana? Miehet. Se ihan oikeasti varmaan niinku tässä koko ajan haaveilee sitä Mistrasta koko ajan, kun se on minun kanssa tässä. Että se on enemmän efforttia kuin kukaan muu on tässä minua kohtaan osoittanut hetken, että it was kind of sensual, given the circumstances. The weave connects you. The moment feels intimate. Hold on to the moment. It's a good night for intimacy. I mean... You realize the weave is making you one. You have but to imagine your desire, and Gale will know it. Picture kicking him in the gut! Se siitä romantiikasta. Picture his severed head on the spike! Sinulla on vähän kinkimmät fantasiat, muijoseni. Picture a romantic walk your hand slipped within Gale's. No, I'm imagining passionate sex. Picture kissing him. Approva. I didn't think. Me neither, but... Receive quick-fire gusts of embarrassment, trepidation, and finally, elation. Sorry, I wasn't expecting... But it is a pleasant image, to be sure. Most pleasant, in fact. Most welcome. What you gonna do about it? The weave evaporates, and as it does so, you realize the night feels suddenly cold and handsome. Cock blocked by weave! There it goes. How easily things slip away from us. No matter how hard they were in the obtaining. Sad face. Good night. I enjoyed sharing a moment of magic with you. Tease! You tease. So what did you think about what I pictured when we were connected by the weave? I was surprised, but pleasantly so. Just like I said. Amid the madness that has befallen us. Too soon? It seems almost out of place to think of a kiss. And yet, now more than ever, it's important to recall what makes us human. Well, you know what I mean. Human? A stolen glance. That sudden heartbeat. Sometimes the little things are worth more than kingdoms. They promise things to come. Oho! Se approvalit nousi muuten aika paljon. No kaikilla muilla on tälleen niinku, neutral. Mutta oikeasti Galein ongelma on nyt se, että sen täytyy päästä irti sitä eksästään. Ehkä sitten hän tajuaa, mitä kaikki hänellä voisi olla.